Koitetaanpas lentää Malmilta tonne mun lapsuuden uimapaikalle. Elikkäs tänne näin. Mites tää on nyt näin paskan näköinen? Noniin. Elikkä ei enää sitä nummedesimaalipaskaa niinku viimeksi, vaan vapautetaan tää systeemi kontrollilla ja pilkulla. Ja sitten kaasu F3. Ja sitten hidas nousu. Mahdollisimman hidas, ettei tuu liikaa epävakaustekijöitä. Nostetaan laskuteline. Ja kun painaa kontrollia ja nuolinäppäintä, niin pystyy katsomaan tälleen sivulta. Tai alhaalta tai ylhäältä. Tai no siis takapäin. Ja nyt kun on oikeastaan pilvistä, niin aktiivinen tauko päälle. Ettei lennokki ala heittelehtimään ja sitten sään vaihtaminen. Kyllä se melkein tällaista on oikeastaan nytten. Ja kun mä olin valinnut tämmösen vesitason, niin voidaan tarvittaessa laskeutua ihan veteenkin. Mikähän urheilumesta toi tossa on? Mä kyllä tiedän mikä on Laajalahti, mutta sit mä en kuitenkaan ihan tiedä, että missä kohtaa Helsinkiä oltaisiin. Tai ollaanko me jo Espoossa. Otetaan aurinko takaisin. Tässä pelissähän voi myös tehdä niin, että ottaa tekoälyohjauksen kokonaan käyttöön ja voi vaan vetää lonkkaa. Ehkä tehdään se nyt siksi aikaa, kun ollaan matkalla. Eli se tehdään toisin sanoen lentoavustajan avulla ja sitten AI-ohjaaminen. Ja nyt tän pitäisi tosiaan kyllä ohjata ihan ilman meidän omaa inputtia, himputtia. Jestapa jepulis venikat sipuliksi. Toi on Laajalahti. Tontossa täytyy olla Keilaniemi. Ja siinä on taas toi Espoonlahden silta. Nyt saadaan parempi näkymä tonne Sarfiikin golfkentälle, kattokaapa. Mä niin tykkään tästä, kun tää oikeesti renderöi nää yksittäiset puut ja kaikki. Tää näyttää niin paljon autenttisemmalta nytten. Mun lapsuuden koti on sitten tällä alueella. Enkä halua paljastaa liian suppea aluetta, etteivät meidän lapsuuden kodin talon uudet asukkaat joudu kilotofanien viirittämiksi. Tossa on sitten Kirkkonummen Prisma, se on tämä näin. Ja sit tossa on Sittari, eli City Market. Tässä meillä näkyy oikeita ihmisiä, mutta kun zoomaa tarpeeksi lähelle, niin minne ne hävis? Laskutelineet esille, moottoria vähän alemmas. Me ei kyllä ihan mahduta laskeutumaan itse tonne uimapaikalle, mutta lähinnä näihin lähivesille. Mä oon tän aikaisemmin jo tehnyt onnistuneesti, että eiköhän nytkin onnistuttaisi. Ja nyt kun meillä on niin pieni tää laskeutumisalue, niin meidän pitää tehdä vähän siksakkaa, että tää lentokone ehtii hidastua hiukkasen. No emme nyt ihan sinne päin pystytä laskeutumaan, mutta kuitenkin lähelle. 3 kilsan päähän. 3,5. Laskutelineet kannattaa siis vetää sisään, kun menee vetten päälle. Joo, tää sakkaa, tiedetään. Koitetaan uudestaan saada tää kakka hallintaan. No ei kyllä sinne päinkään, mutta tärkeintä nyt olisi, että kone ei hajoaisi. Noniin. Ja siitä niin. Mitäshän paikkoja noi tossa on? Ja mä en vieläkään tiedä, että miten nämä lentokonesysteemit sammutetaan, mutta sekin voidaan opetella. Sitten seuraavaksi voitaisiin matkustaa Ainolaan, eli toisin sanoen Järvenpäähän. Paikkaan, jossa meikäkin on asustanut pienen osan elämästään. Miksei tää nyt tottele mun näppäimiä? Annetaan komento AI:lle. Tää kone on näköjään toivoton tapaus. No tämä suostuu näköjään toimimaan. Mä en vaan taju, miksi se toinen lentokone ei vaan tottele. Lennetään kyllä aika matalalla. Saakohan näin matalalla edes lentää oikeassa elämässä? Jossain täällä päin pitäisi olla Ainola. Ellei me olla jo menty sen ohi. Tässä kohtaa on tää entinen Invalidiliiton Järvenpään koulutuskeskus. Mä oon tossa talossa asunut.
Nämä 3 taloa ovat olleet semmosia opiskelija-asuntoloita ja mä oon asunut tässä. Volocity. Nyt on kyllä mielenkiintoinen kapine. Kohta saavutaan mun lapsuuden kotiin, jossa mä siis ihan ensimmäisenä asuin koko mun elämän aikana. Mun pitää kyllä tosiaan hankkia parempi näytönohjaaja, tää näyttää ihan paskalta. Ja voisko ton jo myydä jollekin suomalaisomistajalle?